julistan Yle Extran avatuksi. En julista. Avaaminen on peruttu. Mä tiedän, tähän olisi jonkun helppo sanoa, mitä tahansa tähän näin, mutta mä oon Juha Lahti. Mä julistan Yle Extrat TV-ohjelman jakson numero 3 avatuksi. Tänään meillä on mukana Pekin 2008. Miksei aina voi olla perjantai, teräsbetoni ja uutisvuoto. Jarkko Kinnunen, suuri suomalainen kävelijä, käveli Pekingissä oman ennätyksensä. Siitä annamme Jarkolle pienet aplodit, vaikka olet hieman väsynyt. Ennätys, ihan jees. Jotenkin on vaan jotenkin tyhjä olo. Ehkä musta jotenkin vielä sisällä tuntuu pettymys. Ehkä hiukan. Kyllä mä halusin todella sinne kuuden sakkiin. Kaikkeni annoin, mutta tänään se riitti. Oliko se 13 vai 14? 15. 15. Huomenna on suukrampus. Rupee kuulostaa. Mä yritän puhua, mutta mulla meinaa. Jotenkin huulet mennä. Koittakaa saada selvää. Jos kävelee 50 kilsaa nopeammin kuin yksikään suomalainen, tai jos kävelee 50 kilsaa nopeammin kuin suurin osa suomalaisista, vaikka siis 99,99% suomalaisista juoksee maratonin, joka on kuitenkin monta kilsaa lyhyempi, niin kyllä siinä ehkä voi vähän hävettää. Hävettää niin paljon, että voisi kuolla häpeään. Tyytyväinen saa olla siitä, että ollaan maalissa. TV1:n uutisvuoto sai nauhoituksiinsa yllättävän uutisen. Martti Ahtisaaren, rauhan Nobel. Sitähän voi Haloselle ja Koivistolle, että kato, mikäs tossa on. Ei, sulla on varmaan tämmönen. Mua ei täällä niin paljon arvostettu, mutta... Rauhan Nobel. Onneksi olkoon. Mutta tästä tulee ihan selvästi mieleen seuraava TV-realitysarja. Nostetaan realityohjelmien tasoa ja otetaan tanssii nobelistien kanssa. Se on vähän hitaampaa tanssimista. Mutta on sekin tanssimista. Mut hidasta sellaista. Mä haluaisin nähdä sen Ahtisaaren sen there it is, kun se joraa. Eevan kanssa kotona. Autokoulussa sanotaan, että ihmisen reaktioaika on noin sekunti. Mutta Yle Extran toimitus löysi pikkusen nopeamman kaverin. Se on tässä. Yhdessä vedossa ja sitten vielä kun siinä kutissa vietti, että kun kisan luonne on se, että siellä ei oikeasti... Pitäisikö toinen käydä nostamassa? Tämä on ihan tyypillinen tilanne. Rockmuusikko keskustelemassa mieliaiheestaan, syvällisestä, euroviisuista. Ja kun studiossa kaatuu lamppu, niin kestää 800 sekuntia, niin tämä kaveri on jo paikallistanut, missä kohtaa se kaatu, ja on valmiina taistelemaan lordia vastaan. Luonne on se, että siellä ei oikeasti... Että siellä ei oikeasti... Lasten ohjelmia tehdään lapsille, ja lapset on aika herkässä iässä. Ja silloin tällä juontajalla voi olla yleensä vähän vaikeuksia pitää sitä omaa itseään pois siltä ruudusta, koska kuitenkin pitää puhua sillä vähän herkemmin niille lapsille. No niin. Nuskaa! Nähdään taas ensi perjantai. Tässä oli Yle Extrat 003. Hei hei! Mitenkään muuten, jos mä katkaisen tän,